Moi! Mun nimi on Tiina ja mun mielestä parasta, mitä housut jalassa tai ilman voi tehdä, on neulominen. Otappa. Nyt mä ajattelin kertoa teille hieman silkkimohaireista jotain lisää tai esitellä. Meillä on niitä nimittäin todella paljon eri valmistajilta. Ja silkkimohairin suosio vaan jatkuu. Se alkoi tuossa muutama vuosi sitten. Silkkimohairia on tungettu vähän joka langan kanssa. Ja sitten se vaan tuntuu jatkavan suosiota. On niin käsinvärjättyjä silkkimohaireita kuin sitten näitä ihan tasavärisiäkin, joita meillä löytyy kumpiakin tällä hetkellä. Ja tässä mä neulon juuri, tai tää on Saritan aloittama tämmönen helppo tuupihuivi. Ohje löytyy nimellä pilvituupi raverrystä. Tää on Miljan aikoinaan tekemä, niin tästä ihanasti näkeekin, miten käyttää kahta kerää ja feidaa tän värin niin, että vaihtaa vaan sen toisen tuolta, niin saa sitten tulee tällaista vähän pehmeämpää raitaa. Ja tätä samaa ohjetta on sitten käytetty tässäkin. Tässä on yhden kerran menekki 100 silmukkaa ja kunnes lanka loppuu on tämä helppo ohje yksinkertaisuudessaan. Tässä on puikot ollut 4 puolikkaat. Tässä taisi olla 5 sitten tässä tuplana neulottavana. Ja tosiaan tämä voi neuloa yksinkerroin, kaksinkerroin. Tämä Oslo-hattu on ehkä mielenkiintoisin versio. Tässä on nimittäin käytetty 3 kerroin tynsilkmuhaaria ja tämä on neulottu 3 millin puikoilla, mikä on tosi pieni puikkokoko. Ja tästä tulee tiivis, mutta silti tämä on tosi kevyt. Ja tämä on M-kokoinen nyt tämä malli tässä ja riittää 3 kerää tähän versioon. Ja tämä on neulottu ihan sillä alkuperäisellä mallilla. Tosi lämmin, eikä tuule läpi, kun sitten pelkkä mohaari voi olla semmoinen vähän reikäinen, että siitä sitten tuulee läpi, mutta kun tää on tarpeeksi tiivistä pintaa, niin tästä ei tuule läpi. Suosittelen testaamaan. Tää on kans hauska versio. Ja sitten tässä on Mohair Edition, tässä on arvettaa ja Tynsilk mohaaria. Ihana mohaar pilvi päässä. Ja tää on kans ollut kyllä. Tätä on neulottu paljon tällaisenään. Sitten mulla on päällä myöskin tuplana neulottu tynsilkmohairista tää paita. Helppo joustinneule paita. Ohje löytyy muun muassa tästä 0219F Sandnesin suosikit. Tää on yksi parhaimpia Sandnesin suomenkielisiä suosikit. Pihkosia. Täällä on paljon hyviä ohjeita ja tässä on myös käytetty muutamassakin mallissa tätä silkkimohaaria. Suosittelen tsekkaamaan, löytyy meidän verkkokaupasta. Ja sitten se löytyy sama ohje. Tämä oli siis suomeksi, mutta nyt on yksi uusimmista malleista. On tämmöinen Mohair Silkki enkun ja saksankielinen versio. Täältä löytyy sitten myöskin hyviä. Tässä on sitten samainen ohje, mutta se löytyy tosiaan sitten tuosta suomenkielisestäkin versiosta. Ja sitten täällä on muutamia neuleita, missä on sit yhdistetty silkkimohaari jonkun toisen langan kanssa. Tässä on käsinvärjättyä Leisu Fingering Simplee. Ja sitä on täällä sitten sekä niin kuin ton, tässä ihan huivin pääosassa yhdistettynä ja sitten on tuolla Priossissa. Tämä on kanssa aika hauska, kun täällä on yksinkerroin ohutta silkkimohaaria ja sitten fingering käsinvärjättyä lankaa. Tulee semmoinen pehmeä, kevyt, ilmava fiilis, kun tätä yhdistelee. Sitten on yksi suosituimpi, tosi paljon neulottuja mallia, tämä Houhin Elton Cardigan. Mä oon itse neulonut labien aimeen sinkusta ja Mohair Silkistä oman version, mutta siinä neulo sitten tynlinestä ja tynsilk mohairista tämän omansa. Ja tämä on kyllä huippuihana
kesäneule. Ja tähän, oliko tässä menekkiä? Tässä oli LKK on mennyt 3 kerää kumpaakin. 3 kerää tynlinen ja 3 kerää tynsilkmuhaaria. Ja puikot on 325 on tuossa sitten takkiosassa ja 2 puolikkaat tuolla joustimessa. Tämä on hyvä idis. Idis myöskin. Sitten tämä on aika mielenkiintoinen versio. Tämä on tynsilkmuhaaria 3 kerroin. Ja tässä olevat värit on, jos en nyt ihan väärin muista, niin vihreä ja tumma, aika tumma sininen ja sitten muistaakseni toi harmaa. Ja siitä tulee sitten niin kuin yhdistettynä tämmönen melerattu pinta. Tätä on neulottu kans ihan tosi paljon. Tää löytyy Sannesin vanhemmasta suosikista 0218 tää ohje. Ja tästä on ollut ihania väriversioita, mitä on tuolla neulekoulussa on. Pirjo muun muassa neulonut tämmöisestä ihanista ruskan sävyistä. Ja minä itsehän jos valitsisin, niin kas kummaa täältä nousee näitä aivan ihania. Tämä yhdistettynä Sandeen yhteen väriin, niin tulee ihan perfekto. Mutta näin tää on. Et jos haluaa tehdä tällaisia värieksperimenttejä, niin kannattaa yhdistellä ihan jotain toisestaan poikkeaviakin värejä, niin saa mielenkiintoista pintaa. Isakerin silkkimuhaaria meillä on ollut ehkä pisimpään valikoimassa. Ja tää on saman vahvuinen kuin Sandnesin tynsilkmuhaaria, Filkolanan tiliä, ja näitä voi hyvin yhdistellä myös keskenään eri mohaareita. Iton Sensai on kaikista ohkasin näistä meidän silkkimohaareista. Ja tässä on myöskin eniten silkkiä. Tässä on 60% mohaaria ja 40% silkkiä. Ja 240 metriä 20 grammassa. Tämä on tosi pehmeä ja ehkä kiiltävin myöskin näistä ja vähiten pörröisin. Ja tätä kanssa mä oon yhdistänyt esimerkiksi tähän Glow-hattuun, joka ilmestyi tuossa jo viime talven puolella. Ja siinähän on ihana tällainen lempivärini myöskin. Ja tää on, tästä näkee kans, miten sitten kahta vähän eri väriä kun yhdistää, niin sitten tulee tällainen meleerattu väripinta. Sitten myöskin, ja tää toinen lanka tässä on kare, joka on kasmiiria, niin tämä on aika kermanen yhdistelmä sitten kasmiiri ja silkkimuhaar. Ja tämä ohje löytyy tuolta meidän verkkokaupasta sekä sitten Raverrystä, jos kiinnostaa. Glow-hattu nimellä. Sitten käsin värjättyjä silkkimuhaareita. Meillä on tässä tämä Labienaimeen muhaarsilkki. Tämä on tosi riittosa. Tässä on 500 metriä 50 grammassa. Ja löytyy sekä tällaisia semisolidia sävyjä että sitten vähän tällaisia speklempiä, eli monivärisiä, roiskevärjättyjäkin sävyjä. Kauniita sävyjä myös. Meikän lempparia löytyy täältä näin, jota käytin. Tai itse asiassa mä käytin tuossa Elton Cardiganissa. Olen käyttänyt tätä rastia. Ja sitten Labienaimeen merino-sinkkua on sitten clay-sävyssä tässä raidotettuna tämän kanssa. Ja tätä riitti 1 vyyhti. Ja sitten merinosinkkua 2. Eli tää on riittosa ja tulee tosi nopsaan. Nopea neule myöskin. Eli Houhin Locatellin Elton Cardigan on tämä kyseessä. Suosittu malli.